Kiitos Maria-Kaisa. Oikein hyvää Runebergin päivää ja Lape-päivää myös minun puolesta. Mun nimi on Ira Custodio ja tuun tuolta Suomen UNICEFilta, jossa on näitä lapsiystävällisen hallinnon, lapsenoikeusperustaisen hallinnon teemoja pohtinut aikaisemmin lapsiystävällisen kunnan kautta ja nyt sitten viime syksystä asti tässä Lape-kuviossa ja tarkemmin tässä lapsiystävällinen maakunta pilotissa. Ja nyt pohdin sitä lyhyesti lähinnä tämän tulevan maakuntarakenteen kautta, mutta kaikki nämä lapsenoikeusperustaisuuden teemat, joita tässä käydään läpi, on merkityksellisiä myöskin kuntien kannalta ja toisaalta, niin kuin äsken Timo Reina kuvaili, niin myös tämän kunnan ja maakunnan tulevan yhteistyön ja yhdyspintojen näkökulmasta. Hanne Kalmari sanoi päivän alussa, että tärkein asia tässä Lapessa on lapsen hyvinvointi. Ja Timo Reina sitten omalta osaltaan jatkoi, että siihen päästään, kun meillä on asukkaat keskiössä, kun meillä on lapset ja perheet keskiössä. YK:n lapsen oikeuksien sopimuksen kautta, jos lähestytään samaa asiaa, niin se voidaan kuvailla näin. Eli valtiolla on velvollisuus turvata jokaisen lapsen oikeus ja kasvu hyvään elämään ja hyvään kasvuun, lasten näkemykset heidän ikänsä ja kehitystasonsa mukaan huomioiden. Eli näin voitaisiin oikeastaan tiivistää koko lapsen oikeuksien sopimuksen sisältä. Tarkastelen näitä elementtejä pikkusen tarkemmin vielä. Eli valtion velvollisuus. Lapsen oikeuksien sopimus on juridisesti velvoittava, eli kyse ei ole hyväntekeväisyydestä. Ei olla tekemässä palveluksia lapsille tai perheille, vaan lapsilla on omat oikeutensa. Se, että se on valtion velvollisuus, tarkoittaa sitä, että se on myöskin tulevien maakuntien ja nykyään jo kuntien velvollisuus. Eli se ei ulkoistu sillä, että palveluja siirretään eri, tai palvelujen järjestämisvastuu siirretään eri toimijoille. Keskimmäinen kohta on se, joka mun omasta mielestäni on ihmisoikeuksissa ja lapsen oikeuksissa kaikkein tärkein asia, eli yhdenvertaisuus jokaiselle lapselle. Hyvä elämä ja kasvu jokaiselle lapselle. Mä itse ajattelen niin, että jos me ei tarkastella kaikkia asioita yhdenvertaisuusnäkökulmasta, niin silloin me ei oikeastaan voida mistään ihmisoikeusperustaisuudesta tai lapsenoikeusperustaisuudesta puhuakaan. Mutta saa tästä näkemyksestä tulla vaikka lounaalla haastamaan. Mutta tämä on sellainen asia, minkä mä oon itse kokenut, että mikä on sen ihmisoikeusperustaisen kehittämisen tai lapsenoikeusperustaisen kehittämisen lisäarvo mihin tahansa työhön. Eli se vahva painotus jokaisen lapsen kasvuun ja hyvinvointiin. No kolmas nosto oli tämä lasten näkemysten huomiointi, laajemmin lasten osallisuus. Ja tässä on tärkeää huomioida, että niin tärkeää kuin lasten kuuleminen on esimerkiksi palveluiden kehittämisen näkökulmasta, jotta me voidaan tarjota sellaisia palveluita, jotka on sitten lasten kasvu ja kehityksen mahdollistavia, niin meidän on tärkeää tunnistaa, että se ei ole pelkästään palvelujen kehittämisen vuoksi tehtävä asia, vaan se on myös lasten osallistumisoikeuksien turvaamisen vuoksi tehtävä asia. Jotta me päästään näihin tavoitteisiin, niin se edellyttää tietynlaisia toimintatapoja myöskin päätöksenteossa ja palvelujen järjestämisessä ja hallinnossa. Ja näitä samoja teemoja Lape-työssäkin on viety eteenpäin. Lapsen oikeuksien toteutumista valvoo maailmanlaajuisesti YK:n lapsen oikeuksien komitea, jolle Suomikin määräajoin raportoi, parhaillaan valmistelee viimeisintä raporttiansa ja myöhemmin saa siitä sitten palautetta, suosituksia ja huomautuksia lapsen oikeuksien komitealta. Aikaisemmin Suomi on saanut huomautuksia liittyen hallinnon lapsiystävällisyyteen. On kiinnitetty huomiota muun muassa siihen, että lapsiasioita ei riittävästi koordinoida kokonaisuutena, eli meillä on osittain pirstaloitunutta politiikkaa tai suunnittelutyötä. On tunnistettu alueellista eriarvoisuutta resurssoinnissa, eli lapset on eriarvoisessa asemassa riippuen siitä, että missä päin Suomea he asuu, millaisia palveluita heille on tarjolla, mikä on niiden saatavuus. Ja tähän liittyy se lapsibudjetoinnin tarve, joka Lape-työssäkin on tunnistettu. Erityisesti on tunnistettu myös se, että meillä on riittävää tiedonkeruuta haavoittuvassa asemassa olevien lasten elinoloista. Ja tähän on myös tartuttu jo esimerkiksi kouluterveyskyselyssä, jossa oli vahva painotus lasten yhdenvertaisuuteen edellisessä kouluterveyskyselyssä. Lisäksi on tunnistettu, että lapsen etua ei vielä riittävästi tunnisteta ja arvioida päätöksenteossa, mistä sitten seuraa lapsivaikutusten arvioinnin tarve. Eli tuttuja Lape-teemoja
joiden tausta on lapsen oikeuksien sopimuksessa ja lapsiystävällisessä hallinnossa. Ja siihen liittyy myöskin tämä lapsiystävällinen maakunta pilottihanke, jossa UNICEF on ollut mukana ja tukena, niin kuin Maria-Kaisa äsken jo kertoi. Eli me kuulutaan, tämä pilottihanke kuuluu LAPEn toimintakulttuurin kehittämisosioon, ja se on temaattisesti sateenvarjohanke. Eli tämän lapsiystävällisen maakunnan sisällä me puhutaan niin lapsibudjetoinnista, lapsivaikutusten arvioinnista, yhdenvertaisuudesta, lasten ja nuorten osallisuudesta ja niin poispäin. Tässä on mukana 6 maakuntaa. Me aloitettiin työ viime syyskuussa ja se jatkuu kesään asti. Ja UNICEFin rooli tässä on ollut olla mukana tukemassa tätä maakuntien omaa kehittämistyötä, minkä lisäksi me ollaan sitten laadittu ja ollaan laatimassa edelleen lapsiystävällisen maakunnan ohjeistusta. Ja se on tarkoitettu kaikille maakunnille, eli siitä voitte jo arvata, että kyse tulee olemaan melko yleistasoisesta ohjeistuksesta. Eli pysytään sillä tasolla, mikä on meidän kaikille tuleville maakunnille yhteistä. Maakunnat on hyvin eri kokoisia, puhutaan sitten pinta-alasta tai väestömäärästä. On erilaisia toimintaympäristöjä, erilaisia olemassa olevia toimintamalleja ja käytäntöjä. Ja sen takia on tärkeää tunnistaa, että ohjeistuksenkin kohdalla täytyy miettiä, että mitä ne eri kysymykset tarkoittaa missäkin maakunnassa. Tässä vaiheessa tervehdin erikseen myös verkkolähetyksen toisessa päässä olevia ja kerron, että tätä lapsiystävällinen maakuntaohjeistusta, joka täällä messukeskuksessa on tuolla sivupöydällä jaossa, niin se on verkkolähetyksen päässä oleville saatavilla meidän verkkosivuilla unicef.fi/lastenmaakunta, jos joku sen haluaa tässä vaiheessa jo itselleen ladata. Eli siellä me tarkastellaan erilaisia näkökulmia lapsiystävällisen hallinnon kehittämiseen. Mä käyn niitä eri näkökulmia kohta pikkusen tarkemmin läpi. Me ollaan julkaistu siitä pari viikkoa sitten tämmöinen huoneentaulutasoinen versio, jossa tietyt otsikot ja näkökulmat niiden alla nostetaan esiin. Ja kevään aikana on tarkoitus kerätä erilaisia esimerkkejä käytännön toimintatavoista, joilla me näihin tavoitteisiin päästään. Ja tätä työtä tehdään muun muassa huomisen työpajassa, jonne teistä muun muassa taitaa 40 olla tulossa. Eli siellä jatketaan saman teeman parissa. Niitä esimerkkejä ei kerätä sen takia, että me voitaisiin ohjeistaa ja sanoa, että kaikissa maakunnissa nämä asiat ratkaistaan näin, vaan me on tunnistettu, että vaikka sitä paikallista soveltamista ja pohdintaa tarvitaan, niin esimerkit on kuitenkin usein hyödyllisiä. Vähintäänkin niin, että päästään tunnistamaan, että minkä takia jossain on joku ratkaisu tehty. Ja voidaan miettiä, että toimiiko se samanlainen ratkaisu meillä, jos ei toimi sellaisenaan, mitä täytyy muuttaa. Onko erilaisia toimintarakenteita, eri määrä ihmisiä, eri tehtäväkuvia. Eli ei tarjoilla sellaisia yhden koon ratkaisuja kaikille maakunnille, vaan tarjotaan näkökulmia sen kehittämistyön tueksi, jota sitten jokaisessa maakunnassa voidaan tehdä. Eli voidaan miettiä, että mitä ne eri teemat tarkoittaa maakunnissa, mikä jo toimii, mikä on kehitettävää, mikä tehdään nyt, mikä on kiireellistä, mikä voidaan huoletta jättää pikkusen myöhemmälle. Mikä liittyy tulevaan maakuntaan, mikä liittyy kuntiin, mikä liittyy näihin yhdyspintoihin, joista Timo Reina äsken kertoi. Siinä ohjeistuksessa tarkastellaan 5 teemaa. Ensimmäinen niistä on tämä perustan kaikille luova maakuntastrategia. Eli syksyn aikana on jo tunnistettu tarve huomioida lapsen oikeusnäkökulma jo maakuntastrategiassa. Sen takia, että silloin me saadaan se lapsen oikeusnäkökulma läpileikkaavasti kaikkeen mukaan, riippumatta siitä, että mikä toimija niitä palveluita esimerkiksi tuottaa. Eli sen takia lapsen oikeusnäkökulma on tärkeä nivoa myös jo maakuntastrategian valmisteluun. Sen lisäksi me on näitä lapsiystävällisen hallinnon, lapsen oikeusperustaisen hallinnon teemoja niputettu 4 eri laatikkoon. Ensimmäinen niistä on lasten ja perheiden yhdenvertaisuus. Eli jotta me voidaan varmistaa, että me turvataan jokaisen lapsen hyvä elämä ja kasvu, meidän täytyy tunnistaa sekä lasten moninaisuus että perheiden monimuotoisuus. Meidän täytyy tietää, millaisia lapsia ja perheitä maakunnan alueella asuu, mitkä on heidän tarpeensa, miten me voidaan heidän arkea ja elämää tukea. Toinen laatikko on sitten tähän ehkä tämän yhdyspintatyön näkökulmasta kaikkein merkityksellisin. Eli puhutaan koordinoidusta, johdonmukaisesta suunnittelusta ja päätöksenteosta. Tänne liittyy tiedolla johtamisen teemat, tänne liittyy lapsivaikutusten arviointi, tänne liittyy lapsibudjetoinnin teemat esimerkiksi. Kolmannessa laatikossa on lasten, nuorten ja perheiden osallisuus. Ja täällä on erityisen tärkeää tunnistaa lapset toisaalta palveluiden käyttäjinä, eli se asiakasnäkökulma, mutta myös asukkaina, kansalaisina, maakunnan jäseninä.
Neljäntenä laatikkona on lapsiystävälliset oikeusturvakeinot, joita me voidaan tarkastella kahdesta näkökulmasta. Voidaan miettiä sitä näkökulmaa, mikä usein tulee ensimmäisenä mieleen, eli jälkikäteinen oikeusturva, potilasasiamiesten toiminta, sosiaaliasiamiesten toiminta, miten varmistetaan, että heillä on työssään lapsinäkökulma riittävän hyvin huomioituna. Mutta sitten on tärkeää tunnistaa myöskin ennakollinen oikeusturva, josta Merike Helander pari viikkoa sitten tässä yhteydessä erinomaisesti puhui. Eli paitsi, että meillä on oltava lainsäädäntö, joka turvaa lasten oikeudet, niin lasten täytyy myös itse olla tietoisia omista oikeuksistaan. Heidän täytyy ne tuntea. Ja tässä tullaan toisaalta myöskin yhdyspintojen näkökulmaan. Eli lapsille pitää heidän omista oikeuksistaan kertoa niissä palveluissa, joita he käyttää. Mutta sitten varhaiskasvatuksella ja koululla on valtavan suuri merkitys lasten ihmisoikeuskasvatuksessa. Eli näistä teemoista me jatketaan tarkemmin huomisen työpajassa, haetaan esimerkkejä näiden eri laatikoiden alle ja sisään, pohditaan mikä on semmoinen yhteinen, kaikille 19 maakunnalle yhteinen taso, mikä on se, mikä yhdistää kaikkia, mitkä on niitä asioita tai tasoja, joita täytyy ratkaista sitten maakuntakohtaisesti tai maakunnan ja kuntien välillä erikseen. Tästä jatketaan huomenna. Mutta mä haluan vielä näiden kaikkien hallintoon liittyvien teemojen jälkeen palata siihen, mistä lähdettiin, eli mikä tämän kaiken tavoite on. Lapsivaikutusten arviointi ei ole tavoite itsessään. Lapsibudjetointi ei ole tavoite itsessään. Tavoite on hyvä elämä ja kasvu jokaiselle lapselle, ja sitä varten me tarvitaan lapsiystävällistä hallintoa. Kiitos. Kiitoksia Iiralle. Onko tähän jotakin pikaisesti kysyttävää, täsmennettävää näkökulmaa? Ja tästä nyt itsellä tuli mieleen se, että ajatus, että eihän tietystikään kaikki maakunnat ole nyt mukana tässä Iiran kehittämistyössä eikä tässä toimintakulttuurikokonaisuudessa, mutta nyt tämä ajatus tästä tavallaan syvenee, laajenee, juurtuu näkökulmasta on semmoinen, että vaikka teidän maakunta ja ette olisikaan tässä toimintakulttuuriasiassa tai tässä lapsiystävällinen maakunta kokonaisuudessa, niin kannattaa kuitenkin niin kuin perehtyä tähän ja miettiä, että hei, että mitä tämä voisi tarkoittaa siellä meidän maakunnassa, että olisiko tässä kuitenkin jotain, jota voisi soveltaa siinä omassa kehitystyössä, missä nivotaan niitä eri kehittämiskokonaisuuksia yhteen. Koska tämä lapsen oikeuksien näkökulma ja YK-sopimus luo semmoisen, ja myöskin tämän kehittämistyön kautta semmoisen tavallaan niin kuin eettisen perustan, arvoperustan, joka yhdistää kaikkia ammattilaisia, yhdistää kunnan ja valtion velvoitteita, seurakunnan velvoitteita, järjestön. Että oikeastaan se on niin kuin helppo asia, että kaikki on sitoutunut siihen, että ei tullut semmoista kysymystä, että onko tämä nyt jonkun oma agenda, niin tämä on se meidän yhteinen agenda, ja sitä halutaan korostaa. Ja lapsivaikutusten arviointi on seuraava teema, ja jos te jo valmistaudutte paneeliin, ja sillä aikaa Lea sitten kysyy. Eikö, niin ensin ne esitykset, joo. Joo. Kiitos, mä vaan tuohon edelliseen puheenvuoroon liittyen olisin kommentoinut, että on erinomainen asia, että näitä toimintakehyksiä nyt näin systemaattisesti kootaan, että meillä lapsen oikeudet on Suomessa, ovat saaneet liian vähän huomiota ja nyt ne tulevat niin kuin konkreettisesti käsiteltyä tässä ja että se on ikään kuin, ei puhuta lainsäädännöstä, kun ne on velvoituksia, mutta ja ongelmahan tietysti koko lapsen oikeuksien sopimuksen kohdalla on se, että siinä ei ole mitään sanktiota, paitsi että tämä EU-komitea voi antaa sitä palautetta. Keski-Suomessa on lapsiohjelmaa kehitelty sitten ehkä niin kuin sisällöllistä kannalta vielä, että tämä tavallaan on niin kuin se ydin, mutta tätä sisällöllistä kehittämistä täytyy sitä tehdä sen päälle ja siitä toivomme voimamme. Sitten omassa puolestamme antaa jotakin lisää. Hyvä. Kiitoksia. Ja tuossa
oli nyt tuo lapsiystävällinen hallinto, niin se vielä sen hyvä korostaa, että emme tarkoiteta tietenkään sitä, että se pelkästään se lapsiystävällinen hallinto riittää tekemään niin kuin asioista hyviä, että tietysti meidän jokaisen omankin korvien välissä tapahtuva muutos on aika olennainen, ja mitä niin kuin tavallaan muualla yhteiskunnassa tapahtuu, mutta että niin kuin toi Timokin tuossa yhdyspinta-alustuksessa toi esille, niin jotta me saadaan niin kuin ne asiat juurtumaan, me saadaan niin kuin pysyviin rakenteisiin, niin vaatii myös siellä hallinnossa ja päätöksenteossa ja siellä yläportaissa sitä muuttumista. Lapsivaikutusten arviointihan niin kuin nivoutuu lapsioikeuksien sopimukseen, ja se on oikeastaan sitä lapsen edun edistämistä ja lapsen edun arviointia erilaisissa tilanteissa. Ja siitä meillä on nyt hyviä esimerkkejä, näkökulmia, joista sitten keskustellaan ja mietitään myös sitä lapsivaikutusten arviointia toimintakulttuurimuutoksen välineen. Että ei vaan semmoisena tavallaan pakollisena velvoitteena tai jonain tekniikana, että on pantu rastit oikeisiin ruutuihin, vaan että miten se muuttaa meidän ajattelua siellä koulussa, sosiaali- ja terveystoimessa, päätöksenteossa. Ja sivistysjohtaja Eija Mattila Huittisista alkaa valottaa meille koulu- ja varhaiskasvatusverkon uudistusta Huittisissa, joka on tästä lapsivaikutusten arvioinnista esimerkki. Ja sitten Johanna Kortesalo-Ainasoja ja Lotta Mikkonen jatkaa sitten. Ole hyvä.